Morjes! Hei, tervetuloa taas uuteen videoon ja uuteen retkeen. Tällä kertaa terveisiä Ylläkseltä. Olen täällä pienellä päiväpatikalla. Nyt kiipeän tommoselle Kuerin kukkulalle noin 450 metriä merenrinnan yläpuolella. Eli ei hirveän iso nousu, mutta kyllä tässä jo pieni hiki on päälle puskenut. Tää on tosiaan tuosta Ylläksen keskustasta ihan vähän matkan päästä lähtee tämmönen merkattu polku. Tosin en ole vielä löytänyt yhtäkään merkkiä sen ensimmäisen tienviitan jälkeen. Polku tässä menee, niin minä vain nyt luotan siihen, että tämä menee sinne, mihin minäkin haluan mennä. Hei, tervetuloa mukaan uudelle pikkupäiväretkelle. Mä oon koko viikon täällä perheen kanssa lomalla, mutta en tämän pidempää yön ylireissua tai muuta nyt tällä kertaa päässytkään tekemään, kun viime viikon meni tuossa flunssan kourissa, niin en katsonut järkeväksi nyt sitten lähteä yöpymään vielä ulos. Mutta lähdetäänpä etsimään Kuerin näköalapaikkaa. Auringon nousu ei ole vielä kovin varhain, että tämmöistä hämärän ja keskipäivän valoa piisaa tällä hetkellä suurin piirtein 9:30, 2:30 ja 3 on sitten jo aivan pilkkopimeää. Ja sitä ehtii tässä kyllä ihan hyvin touhua valossaankin aikaa yhtä ja toista. Tää viikko on ollut ihan tämmönen pilvinen ja lumisateinen, niin ei oo mitään oikein revontulikelejä ollut. Lunta on melko vähän itse asiassa. Että latuhommatkin on niin, että latukoneilla ei ole vielä ajettu, että moottorikelkoilla täällä on tehty latupohjia ja uria. Että enemmänkin saisi olla lunta, mutta kyllä sitä on tässä tullutkin, että ei siitä sillä lailla pulaa oo. Ja nyt siis tosiaan eletään joulukuun ihan ekaa viikkoa. Eilen vietimme itsenäisyyspäivää. Että kaikki semmoset latuverkostot ei ole vielä edes auki, mitä sitten keväthangilla on. Tai tuolla tammi-helmikuusta. Että jos haluaa sillä, että ihan hiihtämään tulee pelkästään, niin ihan ehkä näin alkutalvesta ei vielä ole ihan ehkä semmoset systeemit valmiina, mutta nyt tosiaan niin tuo flunssan jälkirippeet pitää muakin vähän poissa tosta ladulta. Tarkoitushan oli tietysti, että oltaisiin hiihdetty täällä kilometritolkulla joka päivä, mutta toisin kävi. Niin että nautiskellaan sitten muutoin Lapin maisemista ja
oloista. Mä myöskin tällä reissulla niin poikkean ystäväni Heidin luona. Me tutustuttiin aikoinaan tuolla Rovaniemellä. Ollaan entiset opiskelukaverit. Hänellä on porosafari-yritys Villa Vaamila nimeltään ja niin siellä poikettiin tuossa sitten perheen kanssa jo heti alkulomasta. Ja jos tuommoinen porojen, no ei niitä silitellä voi, ei ne tykkää siitä, mutta poroajelut ja mahdollisesti ruokkimiset, mitä se Heidi nyt sitten keksii, niin kiinnostaa. Niin sitäkin vaihtoehtoa kannattaa katsoa, mitä jos on tänne päin lomalla aikeissa tulla. Tai juu. Yksi asia, mitä tässä on ihmetellyt, niin oravat on täällä kauhean tummia. Ei ole harmaita eikä vaaleita, vaan kovin on niin kuin tummassa värissä. Kurret. No niin. Jatketaanhan vielä matkaa. Nyt on tosiaan muuten tähän astisesti niin kylmin päivä. Ei ole kuin -13 pakkasta. Että aiemmat päivät on ollut ihan 3 ja -5. Toisaalta on hyvä. Ei ole liian lämmin kulkea täällä. Ei tässä huomaa mitään pakkasta ollenkaan kun kulkee. Tukka ehkä vähän huurustuu, mutta muuten ei huomaa. Tää reitti on muuten semmonen, että tähän ei ahkiolla pääse tulemaan, että niin yksi pariskunta tossa yritti tulla niin hetken matkaa noin, että heillä oli varmaankin muksu ahkiossa sitten, niin joutuivat kääntymään takaisinpäin, niin tähän ei oikein sovi tulla semmoisen vehkeen kanssa. Sattupa muuten hyvä ja hassu yhteen sattuma tuossa tosiaan aikaisemmin, kun oltiin tuolla Villa Vaamilassa visiitillä. Oltiin siinä kodassa vähän sitä kahvilla. Niin sattupa niin, että yksi kanavan seuraajista sattui paikalle että terveisiä vaan ja kaikkea hyvää sinne poroaidan rakentelupuuhiin ja muihinkin puuhiin, että se oli kyllä äärimmäisen hauska sattuma, että sattui siihen kotaan tulemaan ja aika hauska, tosi hauska sattuma oli. Jep. Nousua piisaa yhä. Oiskohan tää viimeinen nousu jo tässä kohta? Maisemasta ei juuri näy. Hyvällä mielikuvituksella saa sieltä jonkun maiseman näkyviin. No niinhän se on, että keliä ja olosuhteita ei voi valita, mutta asenteen voi. Ja nyt mennään näillä ja tämä on ihan hauskaa näinkin. Joo.
Nyt tultiin kyllä puuraja. En tiedä, ollaanko me puurajasta yläpuolella vai onko tässä joku tämmönen rakkasempi kohta. Kivikko ainakin näyttää olevan kovasti tässä hangen alla. Mutta en tiedä, saapa nähdä. Kohta se sitten nähdään. Ui. Ja saa tuonne päin. Oi vitsi. On komea. On niin nättiä. Perillä. Ja maisema on siinä. Ei kovin pitkälle on näkyvyyttä. Mä jatkan tästä nyt sitten vielä reittiä tuonne. Mikä se nyt oli, joku kahvipaikka? Vielä Hommajaa vai Kota vai Kammi vai mikähän se nyt mahtoi ollakaan. Tuostahan minä sen näen katsoa. Velhon Kota. Siihen on jokunen kilometri. Niin. Mutta se onkin sitten alamäkeä kaikki. On mulla tuossa kupponen kaakaota matkassa vielä repussa, että ois tuosta hörppästä ja ottaa vähän energiaa siitä. On tämä pohjoinen Suomi vaan tämmönen ei sitä koskaan tiedä. Jotakin jäätävää tihkua satelee, ei oikein taho toi kameralinssi pysyä sulan. Paluusuunnitelmaan tuli nyt muutos. Mä juopasin tuossa kaakaot ja ajattelin, että lähden sitten nyt sinne Velhon Kodalle. Mutta enpä taidakaan lähteä, sillä noita merkkejä ei löydy, kun vaan ensimmäinen 2 tikkua. 2 niistä tikkua tohon suuntaan. Ja tuo kyltti näyttää itse asiassa vähän eri suuntaan. Mä tässä aikani pyörin ja pällistelin ja ihmettelin ja koitin etsiskellä reittiä, mutta en vaan löydä. No tikutkin tietysti voi olla niin hyvin naamioitunut nyt tänne, kun niihin on satanut lunta ja jäätynyt ihan tolla lailla. Mutta juu, tämmöistä retkeilyä on vähän varsinkin mulla, että jep. Mutta kello on nyt 1 ja tässä on nyt se 1,5 tuntia ennen kuin on pimeää, niin en viitti lähteä hankkiutumaan se isompi ongelmia haahuilemaan ja eksyilemään. On mulla otsalamppu matkassa, mutta taivas alkaa selvästi vähän vaihtaa väriä, tulle tämmöstä mukavaa vaaleanpunaista sävyä tässä näin, kun rupeaa niin sanotusti aurinko laskeutumaan hiljalleen. Että tässä tämmöisessä vaaleanpunaisessa tunnelmissa mä nyt palaan tuota samaa selkeää polkua pitkin tuonne lähtöpaikkaani. Ja
on sitten turvallisesti takaisin ihmisten ilmoilla. Eli Kuer-tunturi oli tämä. Tulkaa toki tänne kiipeämään mihin aikaa vuodesta tahansa. Ja jos ette tahdo löytää sitten reittiä perille asti, niin palakatkaa suosiolla vaan omia jälkiä takaisin. Se on se fiksui päätös sitten siinä kohtaa. Hyvä. Minäpä kiitän seurasta. Kiva, kun oli taas uudella retkellä, pienellä seikkailulla mukana Ylläksellä. Ja nähdäänpä taas seuraavilla videoilla. Moikka moikka!